Kimi Räikkönen ajoi tänään vähemmän kierroksia kuin eilen, mutta nyt Ferrarissa oli ajanottojärjestelmä kiinni, joten vertailu oli hiukan helpompaa. Kimillä on Valencia-radan ennätys hallussaan muutaman vuoden takaa, mutta sellaisiin aikoihin ei nykypäivän autoilla enää päästä. Räikkönen kellotti nyt neljänneksi nopeimman ajan ja se tyydytti. Päästiin ajaa kuivalta taas vähän, että toivottavasti tämä paranee nyt seuraavalle kahdelle päivälle, niin päästäisiin oikein kokeilemaan kaikennäköisiä juttuja. Kimi jäi päivän nopeimmasta maailmanmestari Fernando Alonson ajasta vajaat 3 sekunnin kymmenystä, mutta se ei tässä vaiheessa huoleta. Ei, että ihan hyvältä se tuntuu auto, että vähän päästiin tänään just sataan, niin parani heti ja sitten kun oltaisiin säädetty lisää, niin rupesi sataan. Niin. Testattavaa riittää vielä yllin kyllin ja Melbournessa nähtävä auto on kaukana tämänpäiväisestä. No, kyllä meidän auto muuttuu melkein kokonaan vielä, että ei tässä ole mitään hätää sen puolella. Että ajellaan nyt tosi hyvät kelit, että päästäisiin ajamaan paljon autolla ja testailemaan eri hommia, niin sieltä löydetään. Heikki Kovalainen saapui tänne Valenciaan vasta tänään ja iltapäivä kuluikin ahkerasti rataa kiertäen. Kaikki tuntui toimivan hyvin ja Heikki kellotti päivän 3:nneksi nopeimman ajan. Ei ollut vielä tarpeeksi kohdillaan, kun ei oltu listan kädessä, mutta tuon verran, mitä nyt päästiin ajamaan, niin ihan hyvältä tuntui auto ja tietenkin tuossa ajan vähän sotki, mutta ihan ok. Mitäs kaikkea tässä nyt seuraavien testien ja testipäivien aikana tehdään? No tietenkin nyt täytyisi saada vaan enemmän kierroksia alle ja etsiä vikoja tuosta uudesta autosta, että sitä kautta niitä parhaiten löytää niitä vikoja, kun vaan paljon ajaa ja me kuitenkaan vielä hirveän paljon sillä päästy ajamaan. Ja sitten pikkuhiljaa vähän ruveta säätöhommia jotakin kokeilemaan ja testailemaan ja ihan sellaista niin kuin rauhallista valmistautumista vielä, että mitä huippuvahtia vielä tässä vaiheessa tarvitsee etsiä.